aiemmalta ammatiltani olen isännöitsijänä, missä olen lähes 7 vuotta ja enää viihtynyt tavallaan. Painon tähän ja tyytyväinen olen ollut, että elämänlaatu on parantunut ja tosiaan nyt jää myös aikaa niille harrastuksille. Oli ennakkoluuloja puhelinmyyntiä kohtaan. Ja ne on tässä karissu, eli suurin osa ihmisistä suhtautuu ihan hyvin. Ja se, että hyvä, että on tavoitteellista työtä. Ja tässä on ihan mahdollista päästä myös hyville ansioille. Tosiaan Rainmakerilla olen nyt tullut vähän reilut 3 vuotta ja olen hyvin viihtynyt. Tää on rento ja hyvä työilmapiiri ja mukavat työkaverit. Täällä on humoritajuisia ihmisiä, eli ei todeteta liikaa. Oikein hyvä työyhteisö. Myös meitä vanhempiakin kaivataan tänne nuorempien. Rohkeasti vaan hakemaan.